Hei kaikki katselijat ja kuuntelijat. Tällä kertaa vinkkaan varteenotettavan varovaisuuden kanssa genrestä nimeltä Spefi. Olemme keskiyön tietämissä varakirjastojen lukuhaasteen osalta. Ja Spefi, hieman pitempänä selityksenä, tarkoittaa spekulatiivista fiktiota. Se on eräänlainen kattokäsite, joka käsittää alalajit tieteiskirjallisuus, fantasiakirjallisuus ja kaupunkikirjallisuus. Näiden piiristä voidaan sitten vielä erottaa utopiakirjallisuutta, steampunkia ja niin edelleen. Termi on tullut käyttöön 2000-luvun alussa. Ja veikeästi juuri esimerkiksi ajatellen Lord of the Rings -elokuvasarjan aiheuttamaa nostetta, arvostuksen nostetta erityisesti fantasiakirjallisuudelle, niin sitten jotkut fantasia TMS-kirjailijat halusivat tällä spekulatiivinen fiktio-termillä erottaa itsensä valtavirtaisesta viihteellisemmästä kirjallisuudesta, jota sitäkin rupesi sitten tuppaamaan esille. Tähän en ole uskaltanut ottaa mitään liian kauheaa kirjaa vinkattavaksi, vaan sen sijaan kehottaa välillä myös lukemaan vinkkikirjoja. Ja tässä tapauksessa kirjaa ulkomaisia kauhukirjailijoita, jota on ollut toimittamassa myös muun muassa toimittamistaan tietokirjoista palkinnonkin saanut Juri Nummeliin. Ja tässä kerrotaan, mihin ja miten asennoituen milläkin tavalla erilaisiin kauhukirjailijoihin kannattaa tutustua lisää tai ihan vaikka alusta alkaen. Kirjan oivallisuudesta kertoo se, että jo pelkästään kauhukirjailijoista hyvin kertominen saattaa varomattomalla lukijalla nostaa hiukset pystyyn.